uudestaan? En. Silloin meidän televisio. Mutta kun ei siellä kukaan vastannut. Anna tänne se puhelin. Nyt olisi parempi antaa asian vaan olla. Ja pause, tähän mä soitan sitten omas puhelin. Olla, älä soita. Miks? Huhuhu, terve, ette ikinä arvaa mitä mä löysin. Vorot oli vissiin unohtaneet takapihalle. Tän. Onko se? Ei voi olla tuolta. Isma, kiitos. En ois tiennyt mitä olisin tehnyt, jos en mä ois tätä saanut takaisin. Me ollaan pääsemässä niiden jäljille. Ai jaa, kenen jäljille? Siis kun me levittiin netistä semmonen osoite, jossa oli myytti just meidän telkkaria. Ja me ollaan melkein varma, että se on viety täältä. Joo, sehän on hienoa. Ja Seppo soittikin jo siihen numeroon. Ai jaa. Jokos arvaat, kuka siellä vastasi? No kuka? Seppo, jos sä oot vaan sekoittanut nyt. Jos sulla olisi kännykässä vaan Ismon numero. Eikö Seppo soitti mun kännykästä ja siinä ei oo Ismon numero. No sitten tässä on varmaan sattunut joku sekaannus. Meidän telkkari on hävinnyt, siitä on myynti-ilmoitus netissä ja siinä ilmoituksessa olevaan numeroon vastaat sinä. Mitä sä oon voinut semmoista tehdä, Ismo? Miten muuten toi rasiakaan olisi tänne löytynyt? Ismo, onks tää totta? No mitä väliä sillä on? Onhan teillä vakuutus. Miten helkari, se tämmönen voi olla edes mahdollista? No hei, mitä väliä? Ui saakeli tätä elämää! Lavastitko sä tän murtovarkauden? No, mä vaan... Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Kerro totuus. Mulle tuli lasku taas seurakunnalta. Hautojen hoitomaksut oli erääntymässä, enkä mä tiennyt, miten muutenkaan mä olisin ne hoitanut. Me otettiin sinut tänne sillä eholla, että sä et enää pelaa. Enhän mä enää pelaakaan. Mulla on velkoja. Käsittäkää nyt, että ei tää ole kovin helppoa mullekaan. Mitä Ismo on pelannut? Uhkapelejä? Asia on niin, että Ismo on pelannut kaikki. Asuntonsa, työpaikkansa, rahansa. Niin on! Ja ottanut lisää velkaa! Ja sitä paitsi vielä varastaakin! Mutta ei se ole mitään varastamista, jos järjestää tuttaville uudet hifi-laitteet. Mun vakuutus sen kuitenkin korvaa. Kyllä se on varastamista. No hyvä on. En mä ehtinyt mitään vielä myymäänkään. Haetaan ne laitteet tänne takaisin, pistetään paikoille ja unohdetaan koko Jusmo. Vastaa mulle yhteen asiaan rehellisesti. Kävelsit sä sen kihlasormuksen, jonka mä ostin Ullalle. Sen, mikä oli kateessa, mikä löytyi sitten tosta pöydältä lehden välistä. Sähän sait sen takaisin. Ole hyvä ja poistu. Mä puhuin totta. Pakka tavaras heti! Ismo, miksi et sä pyytänyt apua? En mä oikein tiedä itsekään, mutta sen mä tiedän, että mä tarviin apua. Apua ja apua. Multa sä et sellaista saa enää ikinä. Pärjäät sä? Pärjään. Siinä missä rotat ja torakatkin. Seppo, hei, Ismolla on ollut vaikeeta. Joo, niin on. Mutta niistä vaikeuksista se ei voi syyttää ketään muuta kuin itteensä. No, eihän me nyt voida hylätä ystävää. Hei. Kyllä mä pärjään. Vähän matka elästä. Kiitos sulla. Kiitos teillekin. Ja anteeksi.